Me elämme hyvin erikoista aikaa. Emme tiedä kuinka kauan tällainen poikkeuksellinen aika kestää, mutta nyt me elämme sen keskellä. On tärkeää säilyttää kansamme keskellä lain kunnioitus, kansan yhtenäisyys, toinen toisemme kunnioittaminen. Tällaisissa tilanteissa tulee heittää monet erimielisyydet sivuun ja keskittyä siihen, miten yhdessä toimimme Suomen hyväksi tässä tilanteessa. Tähän meitä kristittyäkin kehottaa Raamattu. Muun muassa apostoli Paavali kirjoittaa tähän tapaan Timoteukselle. Minä kehoitan siis ennen kaikkea anomaan, rukoilemaan, pitämään esirukouksia ja kiittämään kaikkien ihmisten puolesta, kuningasten ja kaiken esivallan puolesta, että saisimme viettää rauhallista ja hiljaista elämää kaikessa jumalisuudessa ja kunniallisuudessa, sillä se on hyvä ja otollista Jumalalle, meidän vapahtajallemme, joka tahtoo, että kaikki ihmiset pelastuisivat ja tulisivat tuntemaan totuuden. Meidän pitää toimia tämän ohjeen mukaisesti. Rukoilla, anoa, pitää esirukouksia ja kiittää. Erityisesti maamme hallitus tarvitsee tukea, eduskunta tarvitsee tukea. Ne ihmiset, jotka omilla kätten töillä pitävät tätä maatamme pystyssä niin, että arki jatkuu. He kaikki tarvitsevat esirukouksiamme ja tukeamme ja sitä, että ajattelemme heistä hyvää ja tuemme heidän työtään. Paavali sanoo tässä myös toisen asian tämän jälkeen. Hän sanoo, että Jumala haluaa, että jokainen ihminen pelastuisi ja tulisi tuntemaan totuuden. Tämän tähden myös tällaisina aikoina kirkko ja me kristityt emme saa vaieta siitä elävästä toivosta, joka meillä on Jeesuksessa Kristuksessa. Tällaisina aikoina ihmiset tarvitsevat vahvaa tukea kalliota jalkojen alle. Ja usko Jeesukseen on tämä tuki. Minä uskon, että hyvin tärkeää on, että me yhdessä kristittyinä ja kansana huudamme Jumalaa avuksi, että hän tulisi ja auttaisi meitä. Me tarvitsemme Jumalan siunausta kansamme keskelle. Mitä tavallinen ihminen voi tehdä? Me voimme avata silmämme sille, että onko meidän lähellämme joku, joka tarvitsee tukeamme. Onko jotain käytännön pieniä tekoja, joita voimme tehdä niille, jotka eivät itse voi tehdä, esimerkiksi auttaa kaupankäynnissä tai tehdä jotain muuta käytännön tehtävää. Me voimme huolehtia toisista myös sillä yksinkertaisella tavalla, että emme mene sairaana terveiden ihmisten luokse. Pyrimme pysymään eristyksissä. Pyrimme olemaan siten, että me levitä tauteja toisiin ihmisiin. Tästä myös omalla työpaikallamme olemme tehneet ohjeistusta. Me voimme olla tukena myös siten, että emme levitä ristiriitoja toisten ihmisten pariin vaikeina aikoina. Voimme rukoilla kansamme puolesta ja toisten ihmisten puolesta. Hyvä ystäväni, tähän minä haluankin lopettaa tämän videotervehdyksen rukoukseen kansamme puolesta. Hiljennymme yhdessä. Jumala, taivaallinen Isä, me huudamme sinua avuksi hädän päivänä, ja sinä olet luvannut kuulla ja auttaa meitä. Me rukoilemme Suomen puolesta. Auta meitä. Me rukoilemme, että tämä kavala tauti voisi väistyä. Anna sinä päättäjille viisautta tehdä oikeita ratkaisuja. Ja anna sinä jokaiselle ihmiselle kärsivällisyyttä ja voimaa palvella omissa kutsumuksissamme.
Me rukoilemme myös sitä, että anna virvoituksen aikoja maahamme, niin että etsimme sinua, meidän luojamme ja lunastajamme. Kuule meitä, kun yhdessä rukoilemme. Isä meidän, joka olet taivaissa, pyhitetty olkoon sinun nimesi, tulkoon sinun valtakuntasi, tapahtukoon sinun tahtosi myös maan päällä niin kuin taivaissa. Anna meille tänä päivänä meidän jokapäiväinen leipämme ja anna meille meidän syntimme anteeksi, niin kuin mekin anteeksi annamme niille, jotka ovat meitä vastaan rikkoneet. Äläkä saata meitä kiusaukseen, vaan päästä meidät pahasta, sillä sinun on valtakunta, voima, kunnia, iankaikkisesti. Aamen. Siunatkoon sinua kaikki valtias kolmiyhteinen Jumala, Isä, Poika ja Pyhä Henki. Aamen.